Meiltä kysytään taas täällä blogissa, että mikä on oikea määrä seksiä. Hei, se on vihdoinkin tieteellisesti tutkittu. What? Kanadalaistutkimuksen mukaan pariskunta pysyy tyytyväisenä, jos harrastaa seksiä kerran viikossa. Aika harvoin. No aika useinpa. Me ei olla harrastettu seksiä varmaan kuukauteen ja mun mielestä me ollaan kyllä ihan tyytyväisiä. Että te voi olla. Tämä on kuitenkin tieteellinen tutkimus. Mitä mä nyt vastaan täällä? Tää harrastaa seksiä joka päivä. No, että vähentää 7/7 nykyisestä. Noin. Tuliko heti joku kommentti? Lasketaanko siihen sooloseksi? Ei tässä kyllä sanota. Pitäisikö sun vastata sille varmuudeksi, että joka toinen viikko sooloseksi ja joka toinen viikko kumppanin kanssa? Se on kyllä tosi harvoin. Nyt tuli kommentti aseksuaalilta, joka ei harrasta seksiä ollenkaan. Kerran viikossa pitäisi kyllä harrastaa. Ei kai se nyt pidä, jos ei halua. No ite just sanoit, että tutkimustietoon kandee luottaa. Ja hei, lisää siihen vielä, että rajulla otteella. Australialaistutkimuksen mukaan ihmiset, jotka pitävät elämässään rajummista otteista, ovat onnellisempia. Polyamoristi kysyy tarkennusta, että pitääkö hänen siis harrastaa rajua seksiä kerran viikossa jokaisen kumppanin kanssa vai kerran viikossa yhteensä? No ei tässä kyllä sanota sitäkään. Kyllä sen täytyy olla kerran viikossa jokaisen kanssa. Muutenhan niillä olisi ihan hirveä aikatauluttaminen, ettei me viikon ainut seksivuorot jotenkin ihan ristiin. Eihän ne polyamoristien kumppanit välttämättä ole polyamorisia, ei ne silloin mene ristiin. Mut sit jos se polyamorinen on kerran viikossa vaan yhden kumppanin kanssa, niin silloinhan niiden kumppanien pitää odottaa aina useita viikkoja välissä omaa vuoroaan, jolloin kerta viikossa ei toteudu. Hei! Tämän selvityksen mukaan työntekijöiden tehokkuus kasvaisi, jos nämä harrastaisivat enemmän seksiä. No niin, mä laitan nyt tälle polyamoristille, että kerran viikossa rajua seksiä jokaisen kumppanin kanssa, mutta mikäli haluaa ajatella työnantajaetua, niin useammin. Ei kun mitä. Nyt meni taas uusiksi. Tunnettu seksuaaliterapeutti kirjoittaa, että on luonnollista, että seksuaalinen halukkuus vaihtelee, mutta että jonkun verran seksiä pitää olla aina. Mut siis edelleen kuitenkin rajua. En mä tiedä. Hitsi miten epämääräistä. Eli mä laitankin tälle polyamoriselle, että jonkun verran seksiä pitää olla. Joo, ja sille aseksuaalille kans. Niin kuin missäköhän ajassa? Päivässä, viikossa, kuukaudessa? En mä tiedä. Ehkä jotenkin ylipäätään. Mä laitan, että jonkun verran elämässä. Joo, se on hyvä. Jonkun verran elämässä. Noin.